tässä on tää mun eka vlogi nyt tässä vittu mä. Joo, tää on mun eka vlogi nyt. Mä puhutin koko viimeinen vittu pilveen. Tää on mun eka vlogi nyt. Mä vittu vedin koko viimeinen pilveen vittu. Nyt mä ajattelin tehdä mun eka vlogi. Mitähän mä osasin kertoa? Mä oon vetänyt pilveä vittu, mulla on pingi saatana 2000 nyt. Mun pingi on nyt niin vitu iso, että mä en nyt oikein tajua mitä mä puhun. Mä oon vetänyt sitä pilveä taas. Rupaat sä mulle vittuille, Eikö sä tiedä kuka mä oon? Mä oon vittu Nasse Rasvaletti. Mä oon Nasse Rasvaletti, perkele. Mulla ei vittule, kun mä oon Nasse Rasvaletti. Joo, mä ajattelin tehdä huomenna taas blogiin, kun mä oon vetänyt koko yön pilveen. Mikäs tässä? Joo, mikäs tässä? Joo, vittu, mä oon hippi, saa. Mä oon hippi, perkele. Mä oon hippi. Vittu, kun mä oon hippi, saatana, kun mä oon niin vitu hippi nyt. Ei vitu hippi. Joo, näitä elokuviahan toivon joku, että tässä läpi käydä, niin käydään nyt vähän läpi näitä mitä tarvii. Vähän. Tässä on Blu-rayta. Mikä siinä on? Tarkka ampuja. Tässä on Bad Boss. What you gonna do when the gun for you? Prince of Persia. En ookaan. Titanic, tuo on hyvästä jos niinku treffele, niin treffele haluaa, niin Titanic ja läppäpizza, niin tarjoo sitten niin sapi pillua ihan varmasti. Kidutettu, en muista onko kohta. Lumikki ja metsästä. X-meni, cleaneri. Bangkok Tantsaris. Tuukas Tuuporius, Medusan perintö. Tropic Thunder, Pulp Fiction. Tuo on. Hyvä. Predator on. Mitä vittua tämä? Akaan peli. Xboxistakin jäänyt peli. Sisko tahtoisi jäädä Akaan. Men of Honor. Akaan. Rendejä. Tappaja hai. Panttivanki. Blade. Vihollinen portilla. Hyvä. Kirjeitä tuolta kivalta. Tuommosia. Fast and Furious. Die Hard. Leon. Yksi parhaista elokuvista ikinä. Rambo. Tuossa kirkee X-Force Motorsport. Tiehartti. Shrekki. Siinä on sarja ja vittu kun on sekaan se kun vittu reijätti aina nyt nämä. Sies itse on tuossa. Tuossakin on Frendi. Ally McBealia ja vittu vaikka mitä. En minä näitä jaksa nyt kaikkia kyllä luetella. Porne Ultimate Collection. Peivat Heroesia. Jotta Xbox paska. CS itse on tuossa ja Prison Breakia on tuolla ja Desper PHC vai se akkojen paska. HC Albert. Tuo hyvä lesbosarja. Voi vaikka runka tässä samalla katsoa sinne kun lesbot nuolleen. Kikkeli tulee ja turpo kun lesbot siellä heiluu. Tuo on Carlitos Way. Mafia. Hyvä. Akkojen vittu saatana. Akkojen paska. Amerikan gangster, Incineman, vitu hyviä, Scarface, paras mafiakuva ikinä.
Saa, mitä minun silmäni näkevät? Vittu, Zubelsi elokuva tänne eksynyt. Ja tuossa Akaan, kato. Katokke. Twilight. Fucking gays. Fucking gay lords. Ja tuota, Expendables. Nuo on kyllä hieno Expendables. Kolmonen tullut sitten. Ja sielläkin tuo Twilight. Vittu, kaikkien aikojen elokuva, Night, Marei, Painajainen merellä, vittu, salatut elämät. MacGyver ja tuossakin jotain Friendia, ja sekaisin nuo sarjat. Tuossakin Bad Boys siellä. Ja onhan tiellä, tiellähän on. Over the top. Tuo on hyvä sylvästä tällainen käyvintä elokuva. Siinä väännetään kättä. Kummisenät on tietenkin niin. Nuo on kanssa vitu hyviä mafiappia. Joo. No siinä ne on sillä nopeasti käyty läpi. Here I have a candle. I have a candle, here. You can buy candle. First, you buy the candle. And then you buy cheap market pizza. Candle and cheap market pizza. And then you fuck. But then fuck the girl. After the candle and market pizza, you fuck the girl. It's easy. Easy way. Mitä minun silmäni näkevät? Mitä minun silmäni näkevät? 4 euroa tullut tänne ovaitaksi. Kiitos vaan tuojalle. Minä annan yhden vinkin. Jos työ tuottaa tämmösiä, että kirjoitat, niin pistätkö nyt tänne ne. Tähän laatikko. Postilaatikko, mikä tuossa elekkee. Tuohon jättä, kun tähän avaintaakseen, kun siinä saattaa joku käydä ja ottaa ne sitten. Niin. Tuo kone, mikä tuolla takana on, niin tuohon minä laitan tänne näin tuon Linux Minti. Saa XP lähtee, kun XP on melko kuppanen. Kuppanen järjestelmä, että tuota tää laittoi Linuxi siihen, kyllä se Linuxi on ihan paras minusta ja tuota kaikkihan sitä ei osso käyttää, mutta ei siinä nyt mitään, minusta se on helppo käyttää ja toimii hyvin, että se ei oo tommonen miettiä kun tuo XP vittu, kun koko ajan kaiken maailman ruutua tosiaan raksuttaa ja ruksuttaa. Sitten tuosta lähtee lopuille on tuossa piirustukselle kirjekuoria valmiina. Pitää laittaa tuossa menemään. On mulla tulla vielä postimerkkejä. Postimerkkejä joku ja tuota. Ja Facebookistakin näkyy niitä kuvia, mitä siinä on. Ainakin yksi kuva siinä on, missä on tuota. Tissit piirretty. Joku on piirtänyt ne tarratissit ja näin. Ja sille lähti. Ja siinä on muutamia muitakin, että kylläpä ne piirtelijät itse huomaa sitä, kun postia tullaan, että kellekin on tullut tarroja ja kellekin ei. Ja nyt vittu, pillut paljas!